päällä Dopwomanin Cecilia Mekko. Cecilia on tämmönen vähän hauska leikkisä mekko. Siinä on pyöreä kaulaukko, joka on pikkasen vedetty tuonne sivulle päin. Hihat laskeutuu kyynärpään alapuolelle ja siellä on leveä fyrrykantti. Sama fyrrykantti toistuu tuolla helmassa. Malliltaan tämä mekko on pikkasen slimmattu tuosta rinnan kohdalta ja sitten se levenee kevyesti alaspäin. Mä yhdistin nyt tähän beessiin mustaa. Se on tosi tehokas sen meikin kanssa. Tosiaan tätä mekkoa on valmistettu tämä kaunis bees ja tämä näyttävä vihreä.